Se on tulla Justus Kainulaiselle, joka on todella hurjassa vireessä. 30 ottelun pisteputki Justus Kainulaisella. Se on pisin aktiivinen putki, oikeastaan melko ylivoimaisestikin. Ja tuleeko tässä putkelle jatkoa? Kyllähän sitä tulee. Oilers riistää pallon ja vain 42 sekuntia ehtii kulua, kun Justus Kainulainen lyö alkutahdit tälle illalle. 30. kaappi tähän kauteen. 31. ottelu putkeen pisteellä. Jälleen Askinen. Siinä pallolla juuri Justus Kainulainen löytää Heikki Iiskolan. Iiskola Kainulaiselle. Kainulainen kaukaa, Honka torjuu, Astala pyrkii irtopallolle, ei siinä kuitenkaan onnistu. Välitön paine tulee ja Astala saa riistettyä pallon, Iiskolan laukaus, Honka torjuu, Iiskola perään ja tästä lähtee Mäenpää. Sitten hyökkäys suuntaa, kokeilee kaukaa ja tuossa oli nimenomaan tuo, mistä jymystä puhuttiin, Iiskola toisessa päässä 2-0. Kaukaa lähtee Mäenpää hakemaan kutia ja se pysähtyy ensimmäiseen pelaajaan ja näistä paikoista Oilers yksinkertaisesti nauttii ja naulaa ja Heikki Iiskola parantelee asemiaan pörssikärjessä. Äijälä yrittää pelata nopeasti, pystyy vetämään hutia, mutta saa kuitenkin riittävästi tilaa. Näin pallo Hankkiolle, Hankkio poikittain, Mäenpää kokeilee ja jymy kaventaa. 4.53, Hankkio syöttää, Mäenpää iskee, kauden 15 maali Matias Mäenpäälle ja tällä osumalla 1-2 taululle. 4.53 pelattu, joten Astala, joka tuolla syöttöpisteellä rikkoi 40 pistettä. Heikkola, Iiskola hyvin liikkuu pallosta. Tulee Iiskolalta vähän vaikeampaa, mutta edelleenkin Oilersilla on pallo ja Aaro Astala iskee lukemat 3-1. Näin ottaa Astala toisen tehopisteen tähän iltaan. 41. piste kasana, saman verran tuli viime kaudella ja tämä on neljäs kerta, kun Astala 40 pistettä rikko. Äijälällä jonkinlaista rikettä, ilmeisesti ei. Juselius laukoo, pallo maalin eteen, Honko torjuu upeasti. Iiskola saa käännettyä Lindforsille ja takatolpalla on Markus Markkola. 4-1 ajassa 16-16 ja Markkola pääsee maalintekijöiden kirjoihin. Ensimmäistä kertaa tänään ja 13 kerran tällä kaudella. Heikki Iiskola pelaa pystyyn Justus Kainulaiselle, Kainulainen Veikkolalle, Veikkola Astalalle, Astala Kainulainen laukoo ohi maalin. Suomela Astala, seuraava laukaus, Honko torjuu. Ja nämä ensimmäiset minuutit antavat nyt sellaista kuvaa, että Honkola tänään varmasti aika hikinen ilta ja sitä hikeä on tulossa lisää. Nyt tapahtuu jotain jostakin syystä. Tämä maali hylätään. Onko niin, että Astala tulkitaan, että hän on liian lähellä tuossa ja estää? Mielestäni keskialueelta palautusta alaspäin Veikkolalle, Veikkola Suomelalle. Suomela pystyyn. Astala ja Iiskola arpovat, kumpi pallon ottaa ja sen ottaa Saari, mutta menettää sen yhtä nopeasti. Ja nyt Astala viimeistelee 5-1. Tätä ei tarvitse hylätä. Astala parkkeerannut maalin eteen ja siinä löytää Justus Kainulaisen syöttö perille. Aaro Astala jo 3 tehopistettä tänään, 2+1. Virtanen pollari. Syöttö keskustaan ja Markus Markkola naulaa. 6-1 taululle Markkolalle tämän illan toinen maali ja 8 minuuttia tasan pelattu toista erää, kun Oilers on lähdössä karkumatkalle. Astala käyttää Heikki Iiskolalla maalin takana, Justus Kainulainen Tuomas Iiskolalle ja siinä oli väylä aueta, mutta Iiskola ei saa palloa mukaan. Astala pyöräyttelee, Justus Kainulainen tyhjät pois ja pallo sisään. 7-1 ylivoimalla, Justus Kainulainen maalin tekijänä toista kertaa tässä ottelussa. Ja Aaro Astala saa sitten jo 4. tehopisteensä, joten hyökkäyspäähän sitten tuo riisto ei ainakaan vielä toistaiseksi kanna. Kainulainen vääntää Saaren kanssa, Iiskola tulee mukaan, pallo Astalalle, Astala poikittain. Veikkola Suomela pienestä kulmasta toimitusta maalin eteen ja sitten tulee aika rehellinen pusku ja tulee sitten jopa illan torjunta. Onko niin, että Honko saa vielä jalkansa väliin tuohon? On pelannut itsensä jo. Markkola päätyy Santeri Lindforsille. Santeri Lindfors pyörähtää. Talvitie tekee tukea ja Lindfors yrittää väkin siihen Markkolalle pelata. Ei onnistu. Sitten pyöräyttää Jesperi Lindforsin kautta Iiskolalle ja 8-1.
On kyllä melkoinen kylpy menossa Nurmojymyllä tällä hetkellä. Ja Astala ja Kainula järjestelevät seuraavaa tilannetta. Astala jättää pallon vanhasta kulmasta ja sitten Haveri vauhtiin. Haveri haastaa hienosti Suomelaa ja saa laukauksen aikaa, mutta Joonas Kaltiainen kestää. Silmäinen ja hyvä niin, mutta Lindfors tosiaan lähtee saman tien koppiin, joten jotain siinä sitä tapahtuu. Iiskola laukoo ja sen ylivoima. Se toimii kyllä tänään 100%. Iiskola iskee siitä illanen toisen maalinsa ja Aaro Astalalla on tänään melkoinen pörssipäivä. 5. tehopiste Aaro Astalalle ja 50 sekuntia jää kelloon, kun laukaus ja sivuverkkoihin Suomella Kainulaiselle. Kainulainen neppaa eteenpäin. Haapala, Kainulainen ja Kainulainen käy laittamassa pallon maaliin ja sen jälkeen vielä lähtee keskustelemaan Haverin kanssa. Syöttöpiste tulee Arttu Haapalalle ja Haapala saa siitä ensimmäisen tehopisteensä liigassa. Ensimmäinen vaihto tähän otteluun Arttu Haapalalle. 3. ottelu tällä kaudella ja tämä hyökkäys pysähtyy Talvitie pallolla. Talvitie Jesperi Lindfors laukoo suoraan päin ensimmäistä pelaajaa. Iiskola riistää pallon uudestaan. Iiskola kohti takatolpaa ja sieltä iskee Tuomas Markkula liigauran ensimmäisen maalinsa. 11-1 taululle ja Tuomas Markkulalle ikimuistoinen osuma, vaikka tämän pelin kannalta se on niin sanottua kosmetiikkaosaston hommia. Mutta hymy on huulilla nuorella miehellä, 20-vuotiaalla Markkulalla, joka tällä kaudella on varsin hyvät tehot saanut tuolla B22-sarjassa aikaan. 6. ottelu liigaympyröissä ja jatkuuko 100%:inen meininki? Katsotaan. Ailio ja maalin kulmalta Markus Markkola samaan tien. 2 sekuntia ehtii vanheta tämä leikki, kun Markkola iskee 12. maalin Oilersille ja Markkolakin sovittelee hattua päähän. Pitkä on ollut tämä Oilersin kakkosen hyökkäys. Alueen jakso siinä hetkellisesti Jymy pääsi palloon, mutta ei kauaa mennyt. Ja sitten iskee Jesperi Lindfors maalin. 13-1. Ja viimeinen Jymy-tilanne tästä pian liikenteeseen. Näin lähtee syöttö ja sieltä lähtee vielä kutisanteri. Lindfors laittaa jalan eteen ja siihen blokkiin päättyy tämä sunnuntai-illan varsin yksipuolinen näytös. Oilers on täysin ylivoimainen, voittaa 13-1 Jymyn. Viimeisessä erässä maaleja nähdään 4 kappaletta, nähdään myös 1 liigauran avausmaali. Tuomas Markkulan 11-1 osumaan sellainen. Joonas Kaltiainen torjuu 13 kertaa ja Honka Pokela kaksikko yhteensä 16 kertaa.